Arvatkaa, mikä on ärsyttävää. Se, kun on noin kylmä, niin mun kuivuu oikeasti huulet ihan sairaasti. Siis mä otin tätä vettä, kun kuivuu huulet oikeasti. Tää on niin ärsyttävää, niin siksi mun pitää juoda vettä, kun niinku kuivuu huulet. Niin siksi tuo talvi on niin ärsyttävä siitä, että huulet kuivuu, mutta kyllä mä kestän. Huulirasva on keksitty, että käyt vaan sitä, niin kyllä varantuu. Joo, 5/5. Joo, mut siis terve kaikille ja nyt kuvataan uutta videoa. Pitkästä aikaa, niinku viikkoa nyt tullut video. Viimein video oli se, missä mä leikkasin tän mun hienon leetin. Tää on vissiin pikkasen kasvanut siitä viime videosta. Ei varmaan ihmettele, että miksi on eri tausta. Syy on se, että mä oon saanut nyt oman huoneen. Ihan ikioman, täällä ei ole ketään muuta kuin mie. Mutta on vielä kesken tää huone, että tää tausta tulee kyllä muuttumaan. Koska mä mietin, että mä oon pakko nyt kuvata video, vaikka tää huone on kesken. Koska niinku, en mä nyt halua, että tää venyy kuukausi siitä, että mä teen video. Mun on pakko nyt tehdä. Niin mä mietin, että en mä nyt sitä huoneen esittelyvideoa vielä halua tehdä. Koska mä haluan nyt venata, että on ihan valmis tää huone ja siisti. Niin sit mä teen sen. Et joo, niin nyt te näette tätä taustaa vähän aikaa, kun tämä huone on valmis, että kauan. Ja nyt mä oon valinnut, onko näitä 9 kommenttia? Nämä on oikeastaan hauskoja kommentteja. Mä voin sanoa, että varmaan paras luotaan kommentteja video ikinä, koska niinku 5/5 niinku lupaan teille, että kattokaa tämä video loppu. Mutta mennään näihin kommentteihin, koska nyt löpitellä enempää. Mulla on kameraskaan paljon akkuu ja tälleen. Mennään näihin kommentteihin nyt. Joo. Ensimmäinen kommentti on tällainen, että joo, missä sun uusi vuosi lasit? Kun ei saisi ampua ilman laseja päässä. Mulla siksi ei ollut niitä suojalaseja päässä, kun mulla on nää silmälasit, niin mulla ei ollut. Ja me testattiin tää kotona, että meneekö mun silmälasien päälle suojalasit, niin ei mennyt. Mä en sit ottanut niitä, koska nää suojaan hyvin nää silmälasitkin. Ja muutenkin, jos mä olisin ottanut lasit pois ja ottanut suojalasit, mä en olisi nähnyt mitään. Mä en olisi nähnyt mitään kunnolla, jos mä olisin ottanut lasit pois ja ottanut ne suojalasit. Siksi mä nyt en ottanut suojalaseja, koska nääkin suojaa nää silmälasit ihan hyvin ainakin omasta mielestä. Seuraava kommentti on kans liittyy tähän rakettijuttuun. Eli on laittu, että bad boys, ei saa alle 18-vuotiaat ampua raketteja. Mulla oli siinä vanhemmat mukana, siinä kun me ammuttiin raketteja syrjässä tai takana. Oli vanhemmat mukana, kun mä kuvaan sit videon, niin en halunnut näkyä siinä. Niin en Sampankaan kaistaa niitä ampunut, koska pitää olla aikuisen valvonnassa. Ison alle 18-vuotias pitää ampua raketteja. Niin. Joo, ja sit seuraava kommentti on tällainen hauska kommentti, löysin tän tosta. Tää oli siitä, oliks tää, missä mä leikkasin nyt nää hiukset, niin tää kommentti tuli vissiin siihen videoon. Tää laitti, että sit kun sä oot 30K, leikkaat kulmakarvat veks. Ja mä nauroin tästä kommentissa, koska näitä tuli paljon, näitä spessuideot, 30K, spessu, 40K. Niin mä otin nyt tän, koska tää oli hauska ja niinku tulitte otsikostakin, niin tää oli oikeesti hyvä kommentti, niinku tykkään. En mä kyllä ihan viitti sitä ehkä tehdä, kun niinku, no mä näytän aika tyhmällä. Kaikki ihmiset näyttää tyhmällä, jos siinä on kulmakarvoja. Niin mä kyllä viittis leikkaa kulmakarvoja niinku 30K-spessuksi. Niinku. Se on aika tyhmä idea. Niin. Voitte keksiä muita ideoita sen alus kulmakarvoja leikkaa. Se on vähän noloa niinku mennä kouluun ilman kulmakarvoja. Sen kyllä huomaisi heti, kun mä katsoin niinku esimerkiksi silmiin jotain. Niin en ehkä tee 30K-spessuksi leikkaa kulmakarvoja. Joo, en mä uskalla, mä olin nössä. Nää hiuksetkin oli jo paha juttu, kaikki koulussa. No mä menin ekan päivän silloin kouluun, kun mä leikkasin nää hiukset, niin kaikki nauroi silloinkin ruokalassa kaikessa, kun mä vedin nutiin siellä. Niin. Seuraava kommentti, tääkin oli siihen, missä mä leikkasin hiukset, niin siihen video, että katselen 40K-tilaajaa 2019 aikana. Tää on ihan sika unelma, jos mä saisin. Niin nythän näitä tilaajia on tullut ihan sairaan paljon. Niin iso kiitos kaikille, kun on tullut nyt pari sataa tilaajaa tässä viikon aikana. Niin kiitti kaikille. Mä nyt alan tekemään oikeasti videot, kun tilaajikin tulee. Niin mä oikeasti, niin toi olisi unelma saada 40 000 tilaajaa, niin jos sain tänä vuonna 40 000 tilaajaa. Niin on se unelma niin ihan oikeasti. Niin kiitti kaikille, kun jaksit katsoa mun helari-videoita. Joo, okei, no en mä kyllä enää ole helari, mutta okei, vedetään vähän vettä. Joo, niin taas unelma, mutta en tiedä, no joo, kyllä me ehkä se voidaan saada, mutta yritetään saada tämän vuoden aikana 40 000 tilaa, se on unelma. Joo. Nää seuraava kommentti. Seuraava kommentti. Tääkin, no nää kaikki kommentit mä otin melkein siitä, missä mä vedin nutiksi, niin tää kommentti oli oikeasti hyvä. No niin, topi nyt vaan suoraan inttiin. Nyt on tänä vuonna alkoi kaikki, että lähti monta tyyppiä inttiin ja kaikki leikkasi letin. Niinku, mä sopinin sinne. Mä nyt intin kunniaksi leikkasin hiukset. Niin, mä menin suoraan inttiin. Joo, mulla ei ole ihan ikää siihen vielä, mutta niinku, pari vuotta pitää kestää, että mä menen inttiin. Että, jotenkohan me silloin vielä videot, onkaan silloin YouTube vielä olemassa. On varmaa tai sitten ei, koska Artika 13. Mutta niinku, tää oli hauska kommentti, niinku, Kitti Liugi. Mä nyt osaan lausua sun nimeä, sun nimenessä jotain outoja kirjaimia, en tiedä. Seuraava kommentti, tää oli kans vissiin siihen mun, missä mä leikkasin hiukset, en tiedä. Mut tällään kuin MR Tor
Torttu BS on laittanut, että 24H ilman laseja haaste. En pystyisi ehkä tähän, koska no, mä oikeesti niinku nykyään näen ihan sairaan huonosti niinku ilman laseja. Silloin, kun mä tein ekoja videoita, mitä, oliks nyt 2 vuotta sitten, vissiin, kun mä enää lasit sain tai jotain semmoista, niin, tai kun mulle todettiin, että mulla on huono näkö, 2 vuotta siitä vissiin on. Nykyään mulla on niin huono näkö, että mun pitää pitää näitä laseja koko aika. Ja silloin kun mä sain nää, niin se sanoi, että koko aika pitää pitää, paitsi kun menee nukkuun, voi ottaa pois. Niin en mä pystyis tohon, että 24H ilman laseja, niin en kyllä pystyis, koska sit mulla on huono näkö vielä enemmän näkö, niin kun on aika paha haaste mulle. Mutta ehkä joskus, jos saadaan 1 000 000 tilaajaa 2019 aikaan, niin sit mä voin tehdä haaste. No seuraava. Kommentti on tällainen, että itse asiassa toi sopii sulle paremmin ja näytät vanhemmalta. Näin mun hiuksia, kun mulla on nuti. Niin kun kertokaa kommenteissa mielipide, että näytäis mä teidän mielestä muka vanhemmalle ja sopii. No kun mä katon niitä kommentteja, että mun laittaa, että mulle sopii nutia tai niinku siili. Niin kertokaa kommenteissa MP, että näytäis muka vanhemmalle, kun mulla on näin lyöt hiukset. Et jos mä näytän, niin mun pitää ehkä alkaa pitää näitä hiuksia tälleen. Mutta niinku omasta mielestä mulle kyllä sopii paremmin se ananas. Niin kiitti aivan vakiolle, kun sanoi mua vanhemmaksi. Joo, kommentoikaa nyt näytäis mä vanhemmalle, että mulla on hiukset näin lyhyet. Mä haluan tietää, että kuinka monen mielestä mä näytän vanhemmalle. Mut jonkun mielestä varmaan nuoremmalle. Mutta kertokaa kaikki, jos näytän vanhemmalle, niin mä luen niitä kommentteja. Joo, mut siis kiitti kaikille, kun katsoin tämän videon. Ja pistäkää nyt tykkäys, se ei maksa paljon. Ja mä näen, että haluatte lisää näitä luotaan kommentteja videot, koska näitä on kiva tehdä aina, kun ei oo ideoita. Pistäkää lisää hyviä kommentteja, niin saatte päästä seuraavaan videoon. Ja nyt mä lupaan kaikille teille tulla nyt aktiivisemmaksi täällä tubessa, koska no mä haluan tehdä teille paljon videoita, koska teitä on tullut nyt ihan sairaasti tilaajia. Niin. Vesi on hyvää. Muistakaa poita tytöt juo vettä, vesi on terveellistä ja paras janojuoma. Ja mut ei muuta, nähdään videois. Ja joo, et moi, moi. Kahvi on hyvä, hyvä. Kahvi on hyvä, hyvä. Kapoit juo kahvia tytöt, tää on hyvä, tää on hyvä. Kapoit juo kahvi. Tää on hyvä. Kahvi on hyvä.